Aloitusvoitto Kanadalle ja sieltä tulee heti sitten tasoitus 50-57 ja joukkueen kapteeni Shane Doan lyö pelin 3-3 heti aloituksen jälkeen. Maalintekijänä siinä joukkueen kapteeni Shane Doan, siitä 100-0 aloitusvoitto ja peli on tasan. Ja tuon aloituksen siitä kauhoo loistavalla tavalla Matthew Lombardi, Calgary Flamesin hyökkääjä, näin Doanille ja kiekko ohi Jess Manekin.